Tere päevast, lugupeetud seltsimehed, ja lubage tervitada teid Eestimaa ühendatud partei poolt. Tässä oli viroksi, mutta suomeksi hyvät toverit. Dear friends, please accept our cordial greetings to your party congress and this letter of solidarity from our party, the United Left Party of Estonia. Hyvät ystävät, hyvät toverit, tuon teille erittäin sydämelliset terveiset edustajan kokoukseen ja myöskin haluan esittää tämän solidaarisuuden ilmauksen puolueeltamme Viron yhdistyneeltä vasemmistopuolueelta. Our countries have the same age of independence, but have the different history of parliamentarism. When our countries got the independence in 1918, you had the functioning parliament for already 12 years. And you had the culture of parliamentarism for already 112 years, if we consider the years of Riksdag, established in 1809. Maamme ovat olleet yhtä kauan itsenäisiä, mutta niin on erilainen parlamentarismin historia. Kun meidän maamme itsenäistyi 1918, teillä oli silloin toimiva parlamentti tai eduskuntalaitos ollut jo 12 vuoden ajan. Teillä oli myöskin ollut jo parlamentaarista kulttuuria 112 vuoden ajan olemassa, jos otamme huomioon myöskin valtiopäivät, jotka perustettiin 1809. The universal suffrage and eligibility was implemented first in Finland. Women could both vote and run for offices as equals, and this applied also to landless people with the excluded minorities. The Parliament of Estonia was established only in 1919. We in Estonia consider this difference to be one of the key issues why the development of the democracy in Estonia went as it went in 1939. Ja Suomessa 1906 jo oli yleinen ja yhtäläinen äänioikeus ja myöskin voitiin yleisesti ja yhtäläisesti asettautua ehdokkaaksi vaaleihin. Naiset voivat sekä äänestää, voivat myöskin samalla tavoin asettua ehdokkaaksi tasavertaisesti ja tätä sovellettiin myöskin sellaisiin maattomiin, eikä myöskään suljettu pois vähemmistöjä. Viron parlamentti perustettiin vasta 1919. Me pidämme Virossa nimenomaan tätä eroa yhtenä tärkeimmistä asioista siihen, miksi demokratian kehittyminen Virossa meni sillä tavoin kuin se meni vuonna 1939. The same is with the left movement of our countries. Starting from the 1918 until 1939, the development of the left movements in our countries was more or less the same. Starting from 1940, it changed when the communist ideology became the dominant in the Estonian society. In the beginning of 1990s, the situation changed upside down. Sama koskee myöskin vasemmistoliikkeiden kehittymistä maissamme. Vuodesta 1918 vuoteen 1939 vasemmistoliikkeet molemmissa maissa kehittyivät lähes samalla tavoin. 1940 vuodesta eteenpäin tilanne muuttui, kun Viron yhteiskunnassa kommunistinen aatemaailma tuli vallitsevaksi ja 1990-luvun alusta lähtien sitten tilanne kääntyi aivan päinvastaiseksi. Now, any mentioning of the communism and usage of communist symbolics are prohibited by the law in our country. But the left ideas didn't vanish from our society. That's why in the year 2008, the Estonian Social Democratic Labour Party, the successor of the Communist Party of Estonia and the Russian Democratic Movement of Estonia, merged and formed the United Left Party of Estonia. Tässä vaiheessa kommunismin mainitseminen ja kommunististen symboleiden käyttö on lailla kiellettyä maassamme. Mutta vasemmistolaiset ajatukset ja ideologiat eivät kuitenkaan kadonneet yhteiskunnastamme, ja siksi vuonna 2008 Viron kommunistisen puolueen ja Viron venäläisen sosiaalidemokraattisen puolueen seuraaja, Viron demokraattinen työväenpuolue, yhdistyi ja muodosti Viron yhdistyneen vasemmistopuolueen. We understood in our country, in our party, that to overcome the profound anti-communism which is implemented in our country
by the ruling class could be overcome with the integration with the leftist movements in Europe. Our party is the member of the Party of European Left nearly from the creation of this party. Ymmärsimme myöskin puolueessamme sen, että jotta voisimme päästä yli siitä syvästä kommunismin vastaisesta toiminnasta, mitä maassamme harjoitetaan valtaa pitävän luokan taholta, jotta voisimme päästä siitä yli, meidän täytyisi yhdistyä Euroopan vasemmistolaisten liikkeiden kanssa. Ja meidän puolueemme onkin sitten myös tällä hetkellä lähestulkoon jo perustamisestaan lähtien ollut Euroopan vasemmiston jäsen. That's the way the things are running right now. We are not allowed to use the symbolics of the red star and hammer and sickle, but in our internet site or on our page on the Facebook, we are sharing the publications from our comrade parties where the usage of symbolics is not prohibited. For instance, yesterday in the morning, I already put some photos from your Congress on the Facebook page of our party with these beautiful banners, with these red flags, and with the outstanding anti-militarist slogans. Tällä tavoin siis meidän maassamme tällä hetkellä asioita hoidetaan. Me emme saa käyttää punaista tähteä, muita symboleita, emme myöskään saa käyttää sirppejä ja vasaraa, mutta verkkosivullamme, samoin myöskin Facebookissa, jaamme niitä julkaisuja, mitä toveripuolueet julkaisevat ja myöskin käytämme, joska myöskin sitten toveripuolueilla vastaavasti on oikeus käyttää niitä symboleita, sitä ei ole kielletty. Esimerkiksi eilen aamulla jo laitoin joitakin valokuvia edustajakokouksesta niin meidän Facebook-sivullemme ja myöskin kuvia näistä punaisista lipuista ja myöskin niistä hienoista militarismin vastaisista iskulauseista, mitä täällä esitettiin. The word solidarity was mentioned in the beginning of the text of our letter of solidarity here. What wonderful word is solidarity? Solidarity, that we need mostly in the turbulent world around us. The dismal consequences of the austerity policy levied on the working people by the capitalist ruling class could be overcome only with the help of the solidarity of all progressive leftist forces. Sana solidaarisuus mainittiin myöskin tämän ilmauksen alussa, jonka teidän edustajan kokouksellanne halusin tuoda. Mikä ihana sana solidaarisuus onkaan? Se on sana solidaarisuus, jota tarvitaan kaikkein eniten tässä erittäin sekavassa maailmassa, joka meitä ympäröi. Leikkaus ja leikkauspolitiikan surkeat seuraukset, jotka nimenomaan kohdistuvat työväenluokkaan ja niitä harjoittaa nimenomaan se kapitalistinen valtaa pitävä luokka. Niistä voidaan ainoastaan päästä yli sillä, että myöskin kaikki olemme solidaarisia ja kaikki edistykset vasemmistovoimat harjoittavat sitä solidaarisuutta. Together we will stand in the united Europe against the domination of the banks and transnational companies, against transatlantic trade agreements with USA and Canada, TTIP and CETAE, against the austerity measures, against the neo-militarism and neo-imperialism. Yhdessä myöskin yhdistyneessä Euroopassa voimme vastustaa pankkien valtaa, ylikansallisten yritysten valtaa, ylikansallisia tai transatlanttisia kauppasopimuksia, kuten TTIP ja sitten CETA-sopimus USA ja Kanadan kanssa, myöskin näitä säästö- ja leikkausohjelmia vastaan, uusmilitarismia ja uusimperialismia vastaan. United, we stand and we shall overcome someday. Yhtenäisinä myöskin seisomme ja myöskin yhtenäisinä joku päivä vielä voitamme. We shall overcome, we shall overcome one day. Deep in my heart, I do believe we shall overcome. Thank you.
be my heart.